varmaan taas aika paljon, mutta silloin on justiin satanut, niin oli pikkasen liukahtaa. No mikä se on, Janne, tänään sijoitus? Taasi. Aina se on sama juttu. Ei muille jää mitään mahtia. No ei todellakaan. Mä peruuttelen tänä vuonna pois. Mikäs Mikalla on tavoite? Tietenkin. Jaettu ykkös. Mä oon se ensimmäinen pöpelikössä. Eka mutka. Niin. Todennäköisesti ne voittajat kuitenkin löytyy jostain niin muualta, vai mitä Jake? Mitä sä sinne päin käänsit kameraa sun? Sometimes you fall in the dark. It's not an easy way to smell pain. You know I like to be with myself today. You leave these shackles so get out of my way or grab my hand. You will love it if you really wanna see it. Let's go in on the air, proceed with care. It will be very slippery. Easy way up, so hard to stay down. It's more than pleasure. Easy, so easy way, slide in the pressure. It's not an easy way to see your reflection. It's an easy way to fade away. Follow the rain through the beautiful moonlight. This point you should turn around away. Get out of my way or grab my hand. You will love it if you really wanna see it. Going on the edge, proceed with care. It will be very slippery. Easy way up, so hard to stay down. It's a more than pleasure. Easy, so easy way, slide in the pleasure. Don't lump over air. Hunting more pleasure. Kenen kanssa me törmää? Ei kai taas kuinkas? Maija sun autolla. Joo. Hetkinen, mutta nähdätkö sä mun edestä? Ei kun sitä edestä. No mä menin siinä vähän Lähditkö sä eturin. Mä lähdin 400, mun piti lähteä 13 lähdin eturin. Aha. Joo. Joo. Niin kuin toi autotkin kuulee, se eka auto oli kyllä niin lussua. Ei oikein tuolla pärjää. Se vähän alkoi ahistaa. Se oli hyvä. Joo, helvetin parempi. Mä kuulin heti kun se meni käymään. Niin siinä alussa oli jo, kun vedettiin poikittain. Joo, se oli. Silloin oli parempi. Vito oli hyvä. Se moottori oli Muutenkin pärjätä. ei kun niin, joku muu siinä veti ja mäkin vedin. Mä pääsin kakkoseksi siinä, mutta sitten mä lähtin. Se oli heti kun... Oliko vähän erilainen lähtönopeus sulla kuin mulla? Oli ihan niin kuin Oli alla pohjassa, niin mihinkään Jari veti kympillä saatana. kyllä siinä niinku teho oli. Moottori oli hyvä. Kyllä niissä eroa. Toi 12. Se kolari siinä vaikka topattiin, niin Jäke pääsi tarkkaan. Oli hauska, kun sai kisailla, pääsi parista ohi ja sitten näki näitäkin jossain. Mä sain 40 kertaa. Joo. Yhtiä.